Unna on Sapendois, ohjaaja Riikka Koistinen ja Unna edustavat Rovaniemen käyttökoiria. Ja Unna on siellä jo vauhdissa. Unna on monipuolinen agility-valio ja sillä on ikää vajaat 5 vuotta. Näin tullaan sitten jo renkaasta putkelle. Unna on edellyt todella vauhdikkaasti tätä agility-radan alkuosaa. Sieltä otetaan keinu varovaisesti niin, että varmasti kontaktit onnistuvat. Sitten tullaan erittäin lennokkaasti näitä takakaarteen hyppyjä. Upea suoritus tässä, ohjaaja leikkaa hienosti tuon puomin toiselle puolelle, varmistaa sen, että osutaan tuonne kontaktipinnalle ja siellä ollaan jo vastassa sitten siellä putken toisessa päässä. Unna lähtee todella vauhdikkaasti näihin pujotteluihin, rytmikkäästi ne sujuvat ja näin on meillä jälleen yksi puhdas suoritus täällä maalissa. Hienoa! Seuraavana vuorossa tämän luokan päättävä Veeti valmistautuvat maksikoirista Noita,